Sosiaaliseen mediaan liittyy olennaisesti tämä perinteinen media. Perinteisen mediaan kuuluu käytännössä kaikki perinteiset viestintävälineet. Ja semmoisia viestintävälineitä on muun muassa täällä radio, televisio, tallenteet, kuten esimerkiksi VHS ja tavalliset kasetit, sanomalehdet, aikakausilehdet, sitten on tämmöiset ihan peruskirjat. Nyt kun mietitään sitä tiedon suuntaa, niin tietoahan tulee kirjoista, lehdistä ja TV:stä ja täältä videoista ja radiosta. Ja ne on toisistaan hyvinkin riippumattomia. Ja se tiedon suunta on aina tällä tavalla alaspäin. Yleisö ei siihen tietoon pääse vaikuttamaan. Ainoastaan toimittajat ja ne, jotka päättää näistä sisällöstä, niin he pääsevät tätä hommaa niin sanotusti koordinoimaan. Eli siinä on tämä perinteisen median malli, miten se toimii. Sitten siihen sosiaaliseen mediaan. Ja mistä siinä sitten on kyse? Niin toisin kuin perinteisessä mediassa, niin nämä viestintävälineet jättäytyy vähän niin sanotusti taka-alalle. Ja tähän keskelle tulee tämmönen. Ja tämä on nyt internet. Ja nämä kaikki perinteiset viestintävälineet, niin ne ensinnäkin siirtyy tänne. Internettiin. Mä kerron vähän esimerkkejä. Nettitelevisioita on vaikka kuinka paljon. Ja tallenteitakin näkyy Yle Areenassa valtava arkisto. Nettiradio löytyy vaikka mistä, miljoonia kanavia. Lehet, niin sanotut e-lehet, eli pystyy vaikka Hesaria lukemaan netissä. Ja kirjojakin voi lukea netissä ja jopa semmoisilla mobiileilla laitteilla. Nyt tämä yleisö täällä, niin tämä on sikäli mukava tilanne, että tämä yleisö, kun normaalisti yleisö toimii vaan, niiden tehtävä oli vain vastaanottaa tietoa. Ei täältä internetistä, vaan täältä joka paikasta. Niin nyt yleisölle on tullut tärkeä rooli, eli he on alkanut sisällön tuottajiksi tällä tavalla. Ja käy jopa niin, että ilman tätä yleisön sisällön tuotantoa ei monetkaan nykypäivän verkkopalveluista olisi olemassa. Hyvänä esimerkkinä Facebook, joka on aivan valtavan suurikokoinen firma. Ja pelkästään näiden käyttäjien ansiosta, jotka on tehnyt sen firman sinne. Tässäpä sosiaalinen media yksinkertaisuudessaan. Niin kuin huomasitte, niin erittäin yksinkertainen asia.